Onko toi hyvä? No on. Vaikka on tää vähän vaarallista. No miksi sä sit poltat? No kato kun tää tekee niin... Edwardti kun tempasi kunnolla henki. Aha. Tota pitää saada. Mistä sitä saapi? Tuolta kioskista. Päivää. Päivää. Pitäis saa semmoista... En tiedä mikä sen nimi on, mutta se on semmoista, että kun tempasee henkeä, niin tekee Edwardtia. Tarkoittako herra tupakkia? Voipi olla. Tehdään niin, että otetaan tupakkia ja tempastaan henkeä, ja jos tekee Edwardtia, niin sitä se sitten on. 9 markkaa.